Päivän ylä se on salaisuus. Mutta ennen kuin mennään salaisuuksiin, ihan pikainen nosto. On paljon kirjoitettu tästä hurrikaanista, joka lähestyy, Floridaan ja onhan se melkoinen puhuri, mikä siellä on menossa. Ja on kerrottu, miten ihmisiä evakuoidaan sieltä alta, ja niin sopiikin evakuoida. Se mielenkiintoinen juttu on, että tämä hurrikaani ja kaikki siihen liittyvät valmistautumistyöt sekä edellisen hirmumyrskyyn kaikki pelastustyöt, niin nämä asioista on tullut ihan merkittävä poliittinen vääntö Jenkkilässä ja poliittinen vaaliase siinä presidentin vaaleissa. Siitä puolesta ei ole kuitenkaan kirjoitettu mitään, en tiedä miksi näin on, mutta ihmettelen vähän. Mutta mennään asiaan. Mennään kolumniin, Jussi Erosen kolumni. Tässähän on aiheena EU-lainsäädäntö, jota ajaa voimakkaasti – diktaattori Viktor Orban, ja sitä tukee Suomessa perussuomalaiset. Jos tässä kohtaa sulla soi hälytyskellot, niin ihan oikein kannattaakin soida – Tämä kolumni on mainio. Tämä on hyvin kattava. Tämä mainio on muuten kaverista erittäin hieno kuva, täytyy myös todeta. Tässä luettaillaan hyvinkin yksityiskohtaisesti, mitä tässä lainsäädännössä haetaan, mitä se tarkoittaa, miten se vertautuu, miten se kuvataan kansankielisesti ja minkälaiset ongelmat siihen liittyy, ja näitähän on paljon. Tässä ei suinkaan kaikkia niitä ongelmia käydä, mitä siihen asiaan liittyy, niitä on paljon. Tästä on esimerkiksi linkkarissa ollut tänään erittäin hyvää asiantuntijoiden välistä keskustelua, jossa on analysoitu, jos joku haluaa minulta pidemmän versionsa pyytää, ja palataan näihin. Suosittelen kuitenkin lukeen tämän jutun ensin. Lyhyesti ottaen, niin tässä yksityisyyden suojaa hyvin rankasti rajoittavassa lainsäädäntöhankkeessa, niin suurimpia hyötyjä ovat rikolliset ja ennen kaikkea ne kaikkien kamalimmat rikolliset lapsipornon jakelijat tässä yritetään torjua, mikä ei käytännössä sillä lailla onnistu mutta ne rikolliset, jotka ne toimii, kyllä hyötyy. Muita hyötyjä tässä on korruptio erittäin paljon sekä erittäin tärkeänä huomiona vihamieliset ulkopuoliset vaikuttajat, siis tyyliin Venäjä tai Kiina, ne pystyvät aiheuttamaan tällä ihan mieletöntä harmia yhteiskuntiin täällä suhteellisen pienillä resursseilla suhteellisen suurta harmia, ja tämä on kaiken kaikkiaan, jos nyt ei edes puhuta näistä yleisistä eurooppalaista arvoista, mitä tässä rikotaan, niin aika ongelma, että on yritetty moneen kertaan maailmalle, ja koskaan onnistut, on haudattu, mutta lopparit huomasivat sen täällä, ja varsinkin kun huomioi, että Unkari tätä ajaa, no kukas kertoo Unkarille linjan, no se on Venäjä, tästä pitäisi olla mahdollista lukea 1 plus 1, mutta ei näemme tarvita, mutta siis tämä kolumni kuvastaa asiaa, ongelmaa täydellisesti, mutta mikä tämä mun pointtini tässä on, tästä on on kolumni. Tästä ei ole uutista, tästä ei ole tutkivaa journalismia, tästä ei ole asiantuntijoiden haastattua. Tästä ei ole mitään muuta kuin tämä yksi kolumni, joka siis ei ole ongelmallinen, vaan se on hatunnoston arvoinen, se on kattava, se on laaja, se on monialainen, mutta ei mitään muuta. Ja mun on pakko ihmetellä, että minkä takia Yle tällaisen asian, että on kulmia vaikka kuinka paljon, tätä voi ottaa historiallista kulmaa. Suomessaan ajettiin aikanaan sähköistä äänestämistä, silloinkin niitä ja ammattilaiset sanoivat, että tämä on muuten todella huono idea, ei kannata ajaa. Yle yhdessä poliitikkojen ministerien kanssa siinä kohtaa nauroi ammattilaiset että he eivät noin tiedä yhtään mitään. Lopputulos oli, että ne vaalit piti uusia, koska se järjestelmä petti niin totaalisesti. Sitten tulee tämä ns lapsipornofilteri jota ajettiin, mitä siitä on reilu kymmenen vuotta aikaa tai jotain sitä luokkaa. Siinä kohtaahan yritettiin ajaa lakia, jolla pitäisi estää pääsy haitallisille sivustoille. No, Tuloksenahan siinä kävi juuri kuten asiantuntijat varoitti, se helpottaa tällaisten sivustojen löytymistä entisestään. Ja kun sanottiin, että tätä se ei käytä mihinkään muuhun kuin estämään pääsyä haitalliseen sivustoon, sillä hän yritettiin sitten estää myöskin pääsy kritiikkiin tätä kyseistä järjestelmää kohtaan. Eli niin hyvin meni. Asiantuntijat oli siinäkin oikeassa. Voitaisiin puhua vaikka kuinka monista muista esimerkkeistä, mutta näyttää, nyt tästä valtakunnallisella tasolla isompia. Ja lisäksi tässä on se kulma, että perussuomalaiset on tässä nyt todellakin siinä NS Orbanin kelkassa ja yleisesti ottaen tähän pitäisi olla niin herkullinen juttu. Ja tässä on myös se toinen kulma. Voidaan osoittaa, että perussuomalaiset ministerit eivät osaa työtään, koska käsittelevät aihetta, jossa heillä ei ole mitään ammattiosaamista ja ajavat sitä vaan sitten sokkona. siinä. En tiedä minkä takia, onko siellä lopparit vai ketkä sitä asiaa ajat, siihen voidaan vaan spekuloida. Mutta joo, yhtä lailla voidaan spekuloida sitä, että miksi yleensä jättää uutisoimatta laajemmin käsittelemättä en tiedä tietenkään. Spekulaatio voi kuulua se. Ylen johtohan on hyvin voimakkaasti sananvapautta vastaan yleisesti. Tässä on sananvapauslainsäädännöstä kysymys, joten voi hyvinkin olla, että sananvapautta rajoittava lainsäädäntö on heidän mieleen ja sen takia on ohjeistettu, että tästä ei sitten sen isompaa kriittistä juttua tehdä. Ehkä se tulee perästä joku ylistävä juttu, mutta ehkä he on senkin suhteen varovaisia, koska he voisi mennä niin rajusti yli. Sitten voi tietenkin olla se, mikä on aiemmin kossa tullut Ylellä, on erittäin puutteellisesti osaamista tietoteknisistä asioista, tietojärjestelmäasioista. Ja tämä on on jossain määrin monimutkaista, jos sä luet sen, mitä EU myytämän. Luet niitä otsikoita, sen saat, että hei, nyt me saadaan näitä kaikkein kauheimpia rikollisia kiinni tällä, eikä meidän tarvitse kuin pikkusen muuttaa asetuksia teidän kaikkien kännyköillä. Se kuulostaa hirveän hyvältä ja sitä myydään niin kauniilla asioilla. Vaatii oikeasti jonkin verran teknistä ymmärrystä nähdä, että miksi se on käytännössä mahdotonta ja miksi se tulee osumaan omille nilkoille. Tällaista tietoa ei kaikilla ole, mutta kuitenkin sen verran monilla tässäkin maassa on, että se mikään ongelmallisia asia löytää. Onko siinä sitten kenties tällainen, että nyt sorit tähän foliohattuilua ja tämä voi olla täyttä huuhaata, mutta olisiko niin, että siihen Ylen keskimääräiseen, sanotaanko porukkaan, mikä siellä toimitteessa on, siellä on tietynlaisia kuitenkin aatteita, sukupuolijakaumia ja näin edelleen, niin siinä kohtaa, kun sä hakit sinne jonkun esimerkiksi tietotekniikan ammattilaisen, niistä kuitenkin yllättävän moni ei mahdu tuohon samaan kuppikuntaan, eli he eivät ehkä ol mahtuisi porukkaan niin hyvin, siksi heitä ei ole niin herkästi sinne tullut ja niitä on sitten mennyt muihin medioihin. Tämä voi olla näin, tämä voi olla, että mun arvaus on aivan täyttä valetta, mutta joku Syy tässä kuitenkin täytyy olla, ja jälleen kerran tämäkin jakso päättyy siihen, että minä vähän ihmettelen, kun en parempaankaan pysty. Jatketaan tästä.